aiheena niin on sellaisen peruskunnan rakentaminen ja ei tule ihan pelkästään puhumaan vaan metreistä tai vauhdeista, vaan myöskin muista asioista, jotka pitää ottaa huomioon, kun mietitään sitä, että voidaanko ja kannattaako ja onko tarvetta, niin että hevosen kuntoa lähtee nostamaan vai onko se suorituskyky sitten jostain muusta kiinni. Ja ratsukon suorituskykyyn niin vaikuttaa tietysti ratsastaja kovasti ja se ratsastajan ratsastustaito. Että niin kauan kun se on se isoin ongelma, niin se voi olla aikamoinen turvallisuusriskikin vaan sille ratsastajalle, jos se hevonen on turhan hyvässä kunnossa. Et vasta sitten, kun ratsastustaito on riittävällä tasolla ja myöskin sitten, että ne tavoitteet on korkealla, niin silloin kannattaa ja joudutaan enemmän panostamaan siihen hevosen fyysiseen puoleen. Mutta se kannattaa aina muistaa, että vaikka sitten ratsastaja on taitava ja tavoitteet on korkealla, niin mitä parempaa kuntoa se hevonen saadaan, niin sitä suuremmat riskit on. Että se hevonen on suurempi riski ihan itsellensä, kun se laitetaan tarhaan. Tarkempaa se hevosen käyttö, liikutus pitää olla, sitä säännöllisempää. Sellaisia turhia lepopäiviä ei saisi tulla, jolloin se hevonen kerää vaan sitä kuntoa itselleen. Ja sitten kun me laitetaan se hevonen tarhaan, niin sitten se rikkoo sillä itsensä. Ja tietysti sitten tämmöinen hyväkuntoinen hevonen, se myöskin säikkyy paljon helpommin. Niin se on helpommin näkevinä niitä pikkuukkoja, joita pitää sitten säikähdellä ja vaatii ratsastajalta sitten aina enemmän. Sitten jos mennään itse siihen hevoseen, niin hevosen terveys on semmoinen, mitä aina täytyy miettiä, kun mietitään, että voidaanko sitä rasittaa enemmän kuin tähän asti. Että jos jo nykyisellä tasolla hevosella on kovasti terveysongelmia, niin ei se nyt kovin järkevää ole, että me sitten vielä koetaan lisätä sitä hevosen rasitusta, koska ei se nyt ainakaan paranna sitä hevosen terveydentilaa ja vähennä niitä jalkaongelmia. Että aina mitä kovemmalla tasolla rasitus on, niin sitä suuremmat riskit loukkaantumisiin on. Ja ravipuolella esimerkiksi, jossa se fyysinen puoli on tärkein puoli selvästi, niin puolet ravihevosista pääsee vain ensimmäiseen starttiin. Taustalla on tietysti erilaisia syitä, mutta kyllä se aika monella on se, että ne ehditään rikkoa jo ennen kuin on se ensimmäinen kilpailu. Ja hyvin harva ravihevonen selviää ehjän siitä kilpailuurasta, vaan kyllä se useimmilla ravihevosilla se kilpailuura katkeaa kesken. Jää lyhyemmäksi kuin alun perin toivottiin erilaisten terveysongelmien takia, jotka johtuu niistä rasitusvammoista, mitä sille hevoselle on tullut. Silloin kun ollaan hankkimassa hevosta tai sitten meillä on jo se hevonen ja me arvioidaan, että kannattaako kovasti ruveta tekemään enemmän sen kanssa, niin osa asioista voidaan nähdä ihan kun katsotaan sitä hevosta. Ja erityisesti ne hevosen jalka-asennot niin vaikuttaa siihen, että mikä on se todennäköisyys, että se kovempia rasituksia tulee kestämään. Et mitä enemmän jalka-asennot poikkeaa siitä hyvästi ja säännöllisesti, niin sitä todennäköisemmin ongelmia tulee. Ja jos sitten kaikesta huolimatta, niin halutaan saada se hevonen parempaan kuntoon, niin sieltä ainakin sitten tulee niitä vinkkejä, että mitä paikkoja se hevosen jaloista niin erityisesti pitää seurata, että minkä paikat terveydentila on, minkä kriittisiä. Niin ihan kaikkia me ei nähdä päällettäin. Nuorilla ratsuhevosilla, että jos kuvataan 3-vuotiaita puoliverisiä ratsuja, niin 10 hevosesta niin 3 vähintään todennäköisesti löytyy irtopaloja. Ja ne voi olla jo semmoisissa paikoissa tai ehtinyt jo vähän naarmuttaa nivelpintoja niin, että ne tulee vaikuttaa sen hevosen kestävyyteen.
Ja se, että vaikka nykyään on mahdollista artroskopialeikkauksella poistaa niitä palloja, niin se ei aina tarkoita sitä, että se hevosen rasituksen sietokyky sen jälkeen olisi normaali. Et leikkauksessa valitettavasti aina joskus paljastuu, että siellä on jotkut naarmuja niverustopinnoille ja ne ei tule sieltä koskaan häviämään. Ja ne tarkoittaa jo sitä, että ihan samanlainen hevosen nivelen rasituksen sietokyky ei ole kuin jos siellä ei niitä muutoksia olisi ollut. Ja sitten tietysti matkan varrella niin tahtoo tulla niitä muutoksia lisää, vaikka se lähtökohtakin olisi ollut hyvä. Että se nivelten jalkojen terveydentila ja tietysti jänteidenkin terveydentila, niin sitä on syytä seurata. Niverustomuutokset on erityisen pahoja sen takia, että ne ei käytännössä pysty korjautumaan. Et lihaksissa on hyvä tilanne, vaikka lihakset tulee kipeäksi, niin se ei ole yleensä suurempi ongelma. Lihaksissa on jopa korjaussoluja, jotka on tarkoitettu lihasten korjaamista. Jänteissä niin on jonkinmoinen verenkierto ja ne pystyy kohtuullisesti paranemaan, vaikka ehkä ei aivan yhtä vahvoiksi, mutta niverustojen huono tilanne johtuu siitä, että siellä ei ole lainkaan verenkiertoa. Ja hyvä verenkierto on kuitenkin paranemisen edellytys. No, fyysisen sietokyvyn lisäksi, niin erityisesti nuorilla hevosilla, niin pitää miettiä myöskin sitä psyykkistä puolta. Kaikilla hevosilla se psyykkinen sietokyky ei ole samanlainen. Et joku nuori hevonen voi aika äkkiä tottua siihen, että ratsastetaan viitenäkin päivänä, kuutenakin päivänä viikossa ja tekee aina halukkaasti töitä. Mutta jollakin toiselle niin kolmas päivä voi olla jo semmoinen, että sillä rupeaa korvien välissä keittämään. Eli se on yksi, mitä kannattaa myös aina miettiä, että sillä pysyy se työskentelyhalukkuus sillä hevosella. Sitten jos tulee jotain taukoja, terveysongelmia, niin kuin suurimmalle osalle tulee, niin toisilla kunto laskee enemmän kuin toisilla. Voi tietysti osittain johtua siitä, että mitä se toipilasajan liikunta on. Että pannaan hevonen tarhaan, niin toinen liikuttaa itseään siellä ja kunto ei laske samalla tavalla kuin semmoisella, joka nököttää jossain tarhan kulmassa koko se ajan, mitä se ulkona saa olla. Sitten kun mietitään, että meillä on joku kunto-ohjelma ja sitä pitäisi toteuttaa niin meidän olosuhteissa, niin täytyy miettiä kovastikin sitä, että missä me se harjoitus toteutetaan. Maneesin pohja ja kentänkin pohja, ulkokentänkin pohja voi olla, että ne on vielä pidettävissä suhteellisen hyvässä kunnossa, mutta sitten jos lähdetään ihan tuonne maastoon, niin erityisesti tähän aikaan vuodesta, kun välillä on suojaa ja välillä tulee pakkasta, niin semmoinen kova ja epätasainen pohja on kaikkein pahinta jalkojen terveydelle ja erityisesti nivelten terveydelle. Et sääolosuhteiden takia niin välillä on muutoksia pakko tehdä harjoitusohjelma. Mutta ihmispuolellakin ollaan erittäin tyytyväisiä, että jos 90% suunnitelluista harjoituksista saadaan vietyä läpi, niin käytännössä niin hyvin se usein joudutaan niitä muutoksia tekemään eri syistä. No sitten iskupaineen mekanismeja, jotka pitäisi olla kunnossa ja tässäkin rakenteesta jo tulee sitten yksi asia, eli tuo vuohinen, paljonko se joustaa. Että jos se on kovin joustamaton, niin tärähdykset tulee kovempina ja sitten taas erityisesti kouluhevosilla niin voi olla ongelmana, että me haetaan niitä elastisia hevosia, jos on paljon kumia, niin me valitaan niitä hevosia, joilla on pitkät pennokkot vuohiset, niin hankositeet joutuu semmoisilla hevosilla erityisen kovin. No, kumman kaviomekanismi toimii paremmin. Se ei ole siitä säteen maan osumisesta, vaan se on tuosta kavion mallista kiinni, että tuo tummassa kaviossa ne kaviomekanismi toimii paremmin. Siellä pääsee ne kantaosat kaviosta leviämään, kun paino tulee sinne ja taas tuommoinen suppilomainen ja
kaikkein pahin tuommoinen, joka kapenee suorastaan sinne kannatin pidon. Olisiko hyvä kengitys? Hyvä kengittäjä niin on aivan ensiarvoisen tärkeä, jos me se huippukilpahevonen tai jos me tavoitellaan sen huippukilpahevosta, niin halutaan pitää terveen. Käsi ylös, jotka olisi täysin tyytyväisiä sekä suorituksessa. No, mä en olisi. Ensin kenkä on turhan lyhyt. Jos jatkuvasti kengitetään sillä lailla, että kenkä päättyy, mihinkä tämä kantataviossa tulee maahan, niin loppujen lopuksi tämä kanta rupeaa vetäytymään ja joudutaan koko ajan laittaa lyhyempää kenkää. Tyypillinen nuorille ravihevosille. Sen takia, että täytyy nuorena ruveta kengittämään, niin sata korkeita, niin polkee kengät tosi helposti edestä, niin me laitetaan tosi lyhyttä kengittämään. Kun sillä helposti käy, koko ajan saa laittaa lyhyempää, ja silloin jänteet on riittävän kovin. Sitten mikä on huonoa, niin tämä neljäs naula on vielä takana täällä, se heikentää huomattavasti kaviomekanismin toimia. Sitten olisi pikkusen enemmän vielä ollut varaa, että levittää tätä kenkää, että se vielä 5-6 viikon jälkeen niin kavio pysyisi tuon kengän päällä. No, vihakset toimii myöskin joustomekanismeina, että no, vähän niin kuin iskupaimentimia täällä lonkkanivelessä, takapolvessa ja kinteriessä ja sitten etujalassa tuolla olkanivelen kohdalla ja kyynärnivelen kohdalla. Lisäksi niin eturaaja on kokonaan lihaksilla kiinni siinä muussa rungossa. Et mitä jäykempiä, kankeimpia nuo lihakset on, niin sitä kovempana tulee tärähdykset aina sinne hevosen jalkoihin. Mitä elastisemmat ja vahvemmat nuo lihakset on, niin sitä enemmän sieltä lihaksistakin löytyy sitten jousta. Ja lihasjäykkyys niin voi johtua siitä, että nyt lihakset vetää jäykäksi, että me ollaan tehty liian paljon, joko yksittäinen harjoitus tai sitten kovat harjoitukset toistuu liian usein, tai sitten me lisätään rasitusta liian nopeasti. Ravipuolella kun on näitä hiittiharjoituksia, missä mennään lujaa, niin nyt on maksimissaan 2 viikossa. Ja se olisi hyvä muistaa myöskin tällä ratsupuolella, että silloin kun selvästi vaaditaan hevoselta enemmän kuin aikaisemmin, niin se vaatii palautumista vähintään sen 2 päivää, silloin pitää olla kevyempää työskentelyä. Sitten toinen voi olla myöskin se, että tehdään liian vähän. Ei koskaan vaadita sitä hevosta venyttämään itseensä. Niin lihakset vähitellen jäykistyy ja tuossa on ihmispuolelle vertaus, joka kuvaa tilannetta varsin hyvin, että jos ei koskaan venytellä, niin jäykäksi vetää. Et jos on tuommoinen isoliikkeinen kouluhevonenkin, joka on paljon potentiaalia, niin jos ei sen ratsastajan taidot ihan riitä, niin nämä jarrutetaan koko ajan. Koska jos se liikkuu isosti, niin se on kauhean epämukavaa olla kyydissä. On myöskin vaikea hallita sitä isoa liikettä. Niin vähitellen se typistyy, se iso liike. Ja se rupeaa liikkuu vähemmän ja jäykemmin. Ja vähitellen sitä katoaa se kaikki hienous, mikä siinä alun perin oli. Se hyvin helposti käy siinä vaiheessa, kun ruvetaan niitä liikkeitä tekemään tietyissä pisteissä, niin ruvetaan liian paljon jarruttamaan sitä hevosta. Ja siitä jää sitten meille tapaa, että se tekee kyllä täsmällisesti teknisesti, mutta se ei ole sitten enää sillä tavalla hienoa katteltavaa, mitä se hevosessa olisi alun perin ollut. Ja mikä sitten vaivaminen uudestaan siihen hevoseen ei välttämättä ole niin helppoa. Tarkka terveyden seuranta niin kuuluu aina jokaiseen tuollaiseen tavoitteelliseen kunto-ohjelmaan hevosella. Ja kaikki ei tule ihan suoraan siitä, mitä me tehdään sen hevosen kanssa. Yksi ongelma on esimerkiksi nämä tarttuvat taudit. Ja
ongelma on siinäkin, että osa näistä viruksista, hengitystien viruksista on semmoisia, että ne välttämättä aiheuttavat kauhean voimakkaita oireita sille hevoselle. Et jos meillä ei ole vaikka säännöllistä lämmön mittausta hevosista, niin jos se virus nostaa vain yhdeksi päiväksi hieman lämpöä, niin se voi olla, että ne ei koskaan havaita sitä. Sitten kun ihmetellään vaan, että miksei se nyt oikein jaksa, ja pahintaan sitten, jos me ajatellaan, että no, nyt se pottuilee ja nyt meidän täytyy pakottaa se tekemään, vaikka se onkin huomattavasti tahmeempaa kuin normaalisti. No, jalat on ne, mitä klinikoillakin joutaan hoitamaan kaikkein eniten. Ja niiden päivittäinen tarkkailu ennen sitä suoritusta ja suorituksen jälkeen ilman muuta pitäisi kuulua asiaan. Mitä paremmin se nyt jalkojen anatomian hallitsee, niin sitä helpompi sieltä on niitä muutoksia löytää, mitä sitä kannattaa opetella, mikä tuossa vasemmassa kuvassa on turvoksissa. Vuohisnivel. Joo. Etujalan vuohisnivel on se, joka kipeytyy kaikkein useimmin hevosella. Kun nivel ylirasittuu, niin usein se nivelnesteen määrä lisääntyy, mutta ei kuitenkaan aivan joka kertaa. Nivel voi olla myöskin kuiva ja kipeä. Mutta aina se, että varsinkin yhteen jalkaan lisääntyy tai sitten useampaankin, jos se on enemmän kuin mikä sille hevoselle on normaalia ollut. Mitäs toisessa kuvassa on se riaku? Ei. Pinnallinen koukistaja. Joo, pinnallinen koukistaja jänne tulee tuommoinen tyypillinen banaanimainen turvotus, eli takasivun pitäisi olla ihan suora, niin kuin tässä kuvassa. Ja mennyt pahasti silloin, jos se näyttää tuolta tuommoisella. Lihaksia on syytä seurata jatkuvasti. Hevosella lihakset kipeytyy hyvin helposti. Hevonen on semmoinen se hyvin helposti ylisuorittaa. Jo se, että on lisääntynyt verryttelyn tarvetta, niin kertoo ainakin sen, että vielä ei ole aika nostaa sitä harjoitusmääriä. Tai se on tahmea liikkumaan eteenpäin, sekin voi tulla ihan lihaksista. Tai se on mennyt vinommaksi. Liikkeiden vaihtamus voi olla sitä, että lapa ei liiku niin hyvin eteenpäin kuin aikaisemmin. Mutta aika usein lihasongelmat tulee sinne pitkiin selkälihaksiin. Ja kun takapäin katsoo, kun hevonen liikkuu, niin se voi näkyä sillä tavalla, että hevosen lantio menee vinoksi, kun takapäin se ei olekaan symmetrisesti ja keinu sitten yhtä paljon kummallakin puolella, vaan se on koko ajan vähän vinossa. Niin semmoinen voi ihan johtua lihaksista, lihaskireyksistä, mitä sinne on, lihasten kipeytymisistä, mitä sinne selän alueella. Pahimmassa tapauksessa sitten tietysti löytyy ihan kovia kohtia ja jopa aristavia kohtia sieltä selässä. No, psyykenne. Yksi kun mietitään, että voiko tehdä yhtä paljon kuin jollain toisella, niin se mikä todella paljon vaikuttaa yksittäisen harjoituksen rasittavuuteen juuri teidän hevoselle, niin on se, että kuinka rennosti se suhtautuu siihen tekemiseen. Semmoinen hevonen, joka jännittää sitä, mitä sen kanssa on tarkoitus tehdä, niin se fyysinen rasitus siitä samasta harjoituksesta voi olla kaksinkertainen siihen hevoseen, joka suhtautuu siihen tekemiseen rennossa. Et aina kun hevonen jännittyy, niin veren virtaus lihaksissa heittyy. Et hyvä virtaus vaatii sen, että lihas venyy supistusten välillä, niin silloin se verenkierto toimii kaikkein parhaiten ja se laskimoveri pääsee pois sieltä lihaksesta. Kun hevonen jännittyy, niin sillä on jatkuva staattinen supistustila siellä lihaksissa, niin se painaa verisuonet kasaan ja silloin sinne ei saada happea normaalisti ja maitohappoa ei saada pois sieltä. Semmoinen kiteyttää paljon helpommin se hevos. Ja parhaat kilpahevoset on usein tuollaisia ferrareita, tuollaista luonnetta ja kuinka niille sitten kertoo, mitä niiden pitää tehdä, niin ei se mikään helppo juttu ole. Että
Et siinä hyvin usein näiden parhaiden hevosten kanssa käy sillä tavalla, että siinä ensimmäisten koulutusvuosien aikana sieltä 3-5 vuoteen niin on aika paljonkin lihasten kanssa ongelmia. Ja aina kun uutta opetetaan, niin aina me joudutaan se hevosen tavallaan viemään vähän epämukavuusalueelle ja se voi hermostua, kun ei se heti ymmärrä, mitä me sieltä oikein pyydetään nyt. Ja niitä ristiriitatilanteita tulee tosi helposti. Ja myöskin se ratsastaja ja hevosen luonne nyt pitää sopia, että ne tulee toimeen keskenään. No sitten sinne kuntopuolelle, niin aina täytyy sitten miettiä, että mitkä ne tavoitteet oikeasti on. Niin kauan, kun sillä karkeasti sano, kun ollaan helpoissa luokissa, niin ei näillä kuntoasioilla vielä on merkitystä, että me riittää se terve hevonen, joka on oikein ruokittu, niin sen kanssa kyllä pärjätään. Mutta sitten mitä pitemmälle mennään, päästään vaativiin luokkiin ja sitä eteenpäin, niin sitten nämä rupeaa oikeasti olemaan merkitystä. Ja tosiaan se, että ratsastaja pitää olla oikealla tasolla. Mitä me pystytään saamaan sitten aikaiseksi siellä kuntopuolella, niin se on tavallaan kolme asiaa, eli tämä kestävyyden parantaminen ja kestävyydessä kyky tuottaa hapen avulla energiaa, se kaikkein tärkein, mitä me pystytään lisäämään siinä hevosessa. Sitten toisissa lajeissa, niin kuin kenttäkilpailussa ja valjakkoajassa, niin siellä tulee niin paljon siellä maastossa maitohakkua, eli meidän pitää jo harjoituksessa totuttaa sitä hevosta maitohakkoon, ja me voidaan jossain määrin parantaa sitä maitohakon sietokykyä, ja sitten se hevonen ei jäykisty niin nopeasti siellä radalla, ja pääsee toivottavasti se kenttähevonenkin sen viimeisenkin esteen ylitse. Ja kolmantena asiana niin sitten lihasvoima. Jos näistä yksi pitää nostaa muiden ylitteen, niin se on ilman muuta toi ensimmäinen. Et aina kun suoritus kestää yli minuutin, niin yksittäinen mittari, joka parhaiten kuvaa se hevosen suorituskykyä tai ihmisenkin suorituskykyä, niin on se, kuinka hyvin hapen avulla pystytään energiaa tuottamaan. Kaiken treeniohjelman niin pitää aina muistaa riittävästi, niin sisältää lajinomaista harjoittelua. Et joskus aikaisemmin voimaharjoituksissakin kaikki urheilijat tuli punttisalille ja teki samoja liikkeitä kuin voimannostajat, mutta tänä päivänä niin siellä pyritään voimaharjoituksetkin tekemään mahdollisimman lajinomaisesti, että ne liikeradat olisi mahdollisimman lähellä sitä, mitä kilpailusuorituksissa tehtiin. Ihanteellinen rasitus niin nostaa kuntoa parhaiten. Se on helppo sanoa, mutta vaikea toteuttaa. Ja siinä tietysti kokemus tuo paljon sellaista varmuutta siihen tekemiseen. Mutta se on syytä muistaa, että jos me liian nopeasti yritetään liian paljon, niin pahimmillaan niin se jopa heikentää hevosen suorituskykyä se harjoitus. Tai sitten, jos ei ihan niin huonosti käy, se ei vaan tuota mitään tulosta se harjoitus. Ei tietysti sekään, että jos se on sitten liian helppoa sille hevoselle, sekään ei myöskään kehitä mitään. Ja säännöllisyys riittävän usein pitää toistaa. Valitettavasti harjoitusvaikutukset on sitten myös semmoisia, että jos ei niitä tarvita, niin ne häviää. Ja kaikkein nopeiten häviää maitohapon sietokyky. Et jos 2 viikkoa sitä ei tarvita, niin se rupeaa jo, tai se on jo 2 viikon jälkeen niin hieman alentunut, jos ei sitä tarvita. Onneksi siellä aerobisella energiatuotantopuolella saatavat harjoitusvaikutukset ei ihan niin nopeasti lähde laskuun. Ja vaikka me oltaisiin sitten tehty täydellinen harjoitus, joka sopii sille hevoselle kaikin puolin ihan oikein hyvin ja meillä olisi oikea tiheys, millä me toteutetaan sitä erinomaista harjoitusta.
niin kun on aikamme toteutettu sitä samanlaisena, niin ne on nostanut se hevosen kuntoa, mutta se ei jatkuvasti vaan nosta sitä, vaan sitten se vaan muuttuu tämmöiseksi ylläpitäväksi harjoitukseksi, eli ylläpitää sitä, mitä on saavutettu. Jos kunto ei vielä ole semmoinen kuin me halutaan, että me edelleen halutaan nostaa, niin meidän täytyy sitten jollain tavalla muuttaa sitä harjoitusta, että sitä tulee vielä vähän vaativampi sille hevoselle. Mutta se on aina tuommoista portaittaista nostamista, ja niitä nostoja ei saa tehdä liian tiheeseen. Ja silloinkin kun tehdään hyvin pieniä muutoksia, lisäyksiä ja vaatimuksia, niin vähintään sinne 3 viikkoa ihan minimissään niin täytyy olla yhdellä tasolla. Hevosen elimistö ehtii sopeutua sille vaatimustasolle. Koska ei ole myöskään järkeä lisätä rasitusta, niin kauan kuin se helpompi harjoitus vielä tuottaa tuloksia ja kehittää sitä hevosta. Varsinaiset harjoitusvaikutukset syntyy palautumisen aikana, levon aikana, mutta se ei tarkoita sitä, että me pitäisi jättää se hevonen karsinaan odottamaan, koska taas voitaisiin tehdä se kehittävä harjoitus, vaan kevennetyt harjoitukset, helpommat harjoitukset, niin toimii erittäin hyvin palauttavana ja esimerkiksi kova harjoituksen jälkeen seuraavana päivänä tehty kevyt harjoitus jopa nopeuttaa lihasten energiavarastojen palautumista. Ja tosiaan niin liian rankka harjoitus niin voi käydä huonosti ja yksi ongelma. Esimerkiksi näissä ratsastajaliiton valmennus viikonlopuissa on, että sillä tulee peräkkäisinä päivinä näitä tekemisiä. Sinne tullaan perjantaina ja lähdetään sunnuntaina ja varsinkin sitten, jos siellä se valmentaja, joka on viikonloppuna paikalla, niin on selvästi parempi sillä tavalla, että saa sen ratsukon tekemään enemmän kuin aikaisemmin, niin se on fyysisesti hyvin rankkaa sille hevoselle ja sitten voi olla, että sunnuntaina se on jo väsättänyt se hevonen ja se on kaikkein surkein päivä suorituksissa sitten siellä kunnilla, kun tämä huippuvalmentaja meitä koutsaa ja sitten lähdetään huonolla mielellä sinne kotiin, kun se mennytkään enää sunnuntaina sillä tavalla, kun se meni perjantaina se hevonen. Jokaiseen valmennusohjelmaan pitää sitten liittyä myöskin se, että ruokinta on kunnossa. Ravipuolellakin, jossa se fyysinen puoli on niin korostetusti esillä, niin ongelmana on, että aika moni ravivalmentaja ei tiedä, minkälaista heinää syöttää sinne hevoselle. Ja valitettavasti heinän ravitsemuksellista arvoa, niin me ei voida päätellä tänä päivänä kovinkaan hyvin siitä heinän ulkonäöstä. Ja tietysti jos se on huonon näköistä, niin se on sopimatonta sille hevoselle, mutta silloinkin kun se on hyvän näköistä, niin se ei välttämättä ole ihan semmoista, mitä sitten jostain netistä katsotut ohjearvot, mitä heinä yleensä sisältää, niin se voi olla paljon huonompaa ja siinä voi olla aika lailla esimerkiksi valkuaisen kohdalla puutteita ja se hevonen ehdottomasti tarvitsee valkuaistäydennystä, jotta sillä olisi rakennusaineita tehdä niitä harjoitusvaikutuksia, mitä me halutaan siihen hevoseen. Ja ilman sitä rehuanalyysiä, niin se on aina mututuntuma, että mitä me syötetään sille hevoselle hyvin pitkälle. Rasituksen arviointi, mitä mahdollisuuksia on siihen, tietysti suorituksen testo. Ja sitten kuljettu matka, niin voidaan arvioida ja saada vauhti laskea niistä. Este hevosella, niin kykyjen lukumääriä ja sitten kuinka korkeita esteitä hypätään. Ja sitten kouluhevoselle, niin esimerkiksi se kokoamisaste, kuinka paljon me vaaditaan sille. Muita mittareita, niin, jotka ei ole kovin paljon ratsupuolella käytössä, niin esimerkiksi sydämen syke. Mattaratsastajat sitä mittailee ja käyttää sykemittareita ja kenttäkilpailijat ja valjapajatkin jonkin verran, mutta muuta aika harvoin. Ravipuolella niin koko ajan pikkuhiljaa yleistyy, että koviin harjoituksiin laitetaan sykemittarit mukaan, mutta
Valitettavasti nämä meidän sääolosuhteet on vähän semmoiset, että sähkölaitteet ei tykkää pakkasesta ja hevoset ei hikoile niin hyvin silloin, että tulee kontaktiongelmia ja sitten vielä jos ei niitä klipattu, niin monta kertaa ravihevosia ei klipata, niin silloin kai tahotaisiin oikein sitä sykettä saada siellä. Moni on ravimeista saattanut sitten jättää sen, on kokeillut, mutta ei ole sitä saanut sitä toimimaan sillä tavalla kuin olisi halunnut. Silloin jos tehdään oikein kovia harjoituksia, niin sitten olisi tuo maitohapon mittaaminen kyllä yksi mahdollisuus, niin saada tarkempaa tietoa siitä, kuinka rankka se harjoitus oikeasti sille hevoselle on. Otetaan perinäyte ja lähdetään labraan tai sitten ostetaan sinne pikamittari, millä se voidaan tehdä, saada vastaus parissa minuutissa siellä ihan kalliilla. Mutta verinäytteen se vaatii aina. Hevosellakin ihan samalla tavalla kuin ihmisellä, niin voidaan saada toi syke ja sitten purkaa se tietokoneelle ja sitten katsoa, että minkälainen se harjoitus oikein oli sille hevoselle. Reposykkeet siellä 30-35 välillä ja useimmilla ratsuilla maksimissaan, niin 220 ja 250 välillä. Jos siinä on paljon täyttäriä siinä hevosessa tai se on puhdas täyttäri, niin sitten voidaan lähennellä jopa 280. Niin on mitattu kaikkein korkeimmat maksimisykkeet. Leposyke hevosella ei juurikaan parane, vaikka kunto nousee. Ihmisellä tapahtuu selkeä muutos, mutta hevosella se on jo lähtökohtaisesti sen verran hyvä, että se voi yhdellä kahdella lyönnillä laskea, mutta se ei laske kovin paljon. Se ei ole hyvä mittari hevoselle. Mutta sitten tietysti, jos terveyspuolella on jotain ongelmaa, niin leposyke, joka on liian korkea, niin tuolla kaikkein heti varoittamaan siitä, että kaikki ei ole kunnossa sillä hevosella. No, maitohappoa tulee silloin, jos harjoitus on niin rankkaa, että tuo hapen avulla tapahtuva energiatuotanto ei riitä. Mutta maitohappoa tulee myöskin silloin, jos se energian tarve äkillisesti lisääntyy. Ja este hevosilla niin hyvä esimerkki on nämä esteiden ylittämiseen vaadittavat ponnistukset. Niin toi hapen avulla tapahtuva energiatuotanto niin pystyy reagoimaan niin hitaasti tämmöisiin äkillisiin energiatarpeen lisäyksiin. Nämä ponnistamiset tuo aina maitohappoa siihen estehevosen elimissä. Milloin maitohapolla rupeaa olemaan sitten merkitystä siihen jaksamiseen, niin kaikkein tärkein raja tässä harjoitusohjelmissa tai kun me jaotellaan näitä eri tasoisia treenejä, niin on tuo anaerobinen kynnys. Et niin kauan kun me ollaan sen alapuolella, niin tehtiin se harjoitus 5-10 tai 15 minuuttia pidempänä, niin se ei kovin paljon muuta se harjoituksen rasittavuutta. Mutta mitä enemmän me mennään tuon anaerobisen kynnyksen yläpuolelle, niin sitä pienempikin muutos siinä harjoituksessa, sen pituudessa tai joku intervalli, harjoituksen vetojen lukumäärässä, niin muuttaa sitä harjoitusta. Sitten kun ollaan tuolla punaisella alueella, niin sitten jo 15 sekunnin muutos siinä harjoituksen kestossa, niin voi olla aivan merkittävä muutos. Ja siellä on tietysti sitten paljon helpompi tehdä niitä virhearviointeja harjoituksesta tulla turhan rankka sille hevoselle. Voisin kysyä, joo. Miten tuon pystyy määrittelemään tämän anaerobisen kynnyksen? No se vaatii kuntotestin, jos sen ihan haluaa niin määrittää jollain tavalla. Ja tarvitaan, rasitetaan sitä hevosta ja siitä täytyy sitten ottaa niitä verinäytteitä, mistä me nähdään. Ja yleensä tehdään sillä tavalla, että mennään johonkin raviradalle tai harjoitusraviradalle ja tai sitten jossain muussa mitataan 1000 metrin pätkä. Ja muuten ympyrää, että se verinäytteenottaja voi olla samassa paikassa koko ajan. Ja mennään jokainen kierros mahdollisimman tasaisesti ja sen lopuksi otetaan se näyte ja sitten seuraava kierros vähän lujempaa ja kellotetaan ne kierrosajat ja sitten mielellään sykemittarikin on, nähdään ne sykkeet ja
ei tarvitse ihan ratsulla vetää täyttä vauhtia, mutta kuitenkin sykkeessä pitäisi päästä yli 200. Niin silloin varmasti sitä maitohappoa on tullut sen verran, että me pystytään määrittämään se anaerobinen kynnys. Ja sitten kun saadaan labrasta ne maitohappomääritykset, niin sitten voidaan niistä tuloksista se kynnysarvo ilmoittaa. Ja jos me on kellotettu ne kierrokset, tehtävän täydet kierrokset tasaisella vauhdilla, niin saadaan suoraan niistä myöskin sitten katsottua se vauhti, missä se kynnysarvo juuri sillä hevosella on. Että tommoset keskimääräiset sykkeet on sillä tavalla aika vaarallisiakin, että niissä on todella paljon yksilöllisiä vaihteluja. Että ne on todella hyvin epämääräisen suuntaan antavia ainoastaan. Jos vähän konkreettiseksi näitä, niin eskehevosella, jota nyt on kohtuullisesti treenattu, niin se lauttaaminen esteiden välillä on sen verran helppoa, että ja pystyy aika lailla hapen avulla tuottamaan kaiken siihen tarvittavan energiaa. Mutta sitten tuo esteponnistus, niin se tuo sitä maitohappoa, ja tässä on muutamista tutkimuksista niin keskiarvoja. Yksi oli, missä oli ratsastuskoulu hevoset otettu, ja oli saman radan tehnyt sillä, että estepuomit oli poissa, tai sitten toisella 80-100 sentin korkeudessa, niin tuossa alarivillä niin näkyy muutos, mikä maitohappoon tuli. Ja aika matalia esteitä kuitenkin näkyy noin selvästi. No hevoset, jotka hyppää isompaa, niin toivottavasti on paremmin treenattu, mutta kuitenkin se näkyy, että maitohappo se ponnistus aina aiheuttaa 120 rataa, niin 6 millimoolia. Tässä tutkimuksessa oli ratsastajiltakin mitattu, ja mitä kokemattomampia ratsastajia, sitä korkeampia maitohappoja, ja 8 millimoolia on jo semmoinen, että se vaikuttaa sen ratsastajan tekemistä. Tai 40 luokkaa, niin ruvetaan 9 millimoolia lähestymään, ja TP-hevoset, mistä on menty jo keskimääräisesti yli 9 keskiarvoja, ja tietysti osalla on niin vieläkin korkeampi, että on luku on keskiarvo jossain tapauksessa maksimiaikoja. Haluaisi kestää tämmöinen palautin tuommoista 9 millimoolista? No tuommoinen 10, niin se on puolisen tuntia, niin se maitaa polaskin. Ihan lepotasolla. Eli jos ajatellaan niin, että mennään 150 ja siinä on muutama hassu uusi, ja jos heti vetään perään, niin sitten ollaan ongelmissa. Kyllä, siis se on jo. Se on maitohappoa valmis, kun lähdetään uusintaan. Mikä on tuossa tilanteessa parasta palauttaa tuosta? Liikuttaa sitä, että se ei ole seisomaan. Se on aina, mitä me voidaan tehdä. Mutta aina se, että kuinka äkkiä se laskee, niin se on ennen kaikkea kiinni siitä, kuinka paljon sitä maitohappoa tulee. Ravihevonen tai kenttäkilpailuhevonen, kun se tulee sieltä maastosta, niin se on noin 1,5 tuntia, kun se maitohappu on sen lepotasolla. Mitä tapahtuu sitten tässä näkee raveissa paljon, että ne tulee startissa ja takataan autoja vielä 2 tuntia kotiin, niin missä kunnossa on niitä hevosia? No ne oli niitä hevosia, jotka ei pärjännyt, ja ne on jäykkiä seuraavana päivänä, ja varmaan ei ehkä pärjää seuraavalle pankkeilla. Sitten se, joka voitti, niin sitä kävelytetään ja esitellään muille siellä. Se vaikuttaa seuraavallakin kerralla. Vaikuttaa sellaisen pyykkäisen paljon. Yksittäinen ylikova harjoitus niin voi tehdä jo sen. Yksi ainoa harjoitus, että hevonen ei ikinä anna kaikkia enää itsestänsä. Jos se on kovapäisempi, niin se voi kestää kauemmin. Mutta on todella harvassa sellainen ravihevos, että kerta toisensa jälkeen vuodesta toiseen, niin aina antaa itsestään kaiken. Suuri osa niin viisastuu tavallaan sen verran, että jossain vaiheessa rupeaa säästelemään itseensä. Ja pahimmat on semmoiset, että kun vähän rupeaa tulee epämiellyttäväksi, niin ne ihan rupeaa hölkkäämään niistä ravihevosistakin, puhutaan tämmöistä ratastoppareista, niin ne on vaan havainnut, että maaliin pääsee vähän hitaammin. Onko tämä nyt sitten se syy, kun aina olen teille puhua, että kun on oikein huippuhevosia, niin miettii pitkään, että eikä meni kohti, että niin kun vedetään 2 kovaa sprinttiä päivässä. Se on se viimeinen kisa, minkä ne vetäisivät.
Joo. Paras tapa tosiaan tuottaa se energia tämä hapen avulla tapahtuva energiatuotanto ja nyt sitten minuutin suorituksissa, niin se kuvaa kaikkein parhaiten sitä suorituskykyä, fyysistä suorituskykyä, kestävyyttä. Ja sitä voidaan ruveta parantamaan ihan näillä peruskestävyysharjoituksilla, että jos siihen asti on treenattu tai ratsastettu kerralla tuntiin, niin otetaan kerran viikossa niin yksi harjoitus, jota ruvetaan pidentämään esimerkiksi 2 tuntiin, niin sillä saadaan jo ihan selvästi sitä hevosen kuntoa nostettua. Sitten jos se ei riitä ja kuntoa halutaan vielä kovemmaksi, niin sitten ruvetaan ottamaan sinne pätkiä, että tehdään reippaammin ja esimerkiksi niin tuonne 1000 metriä tai 3000 metriä ja 1 tai 2 semmoista pätkää, ei missään tapauksessa mitään täysvauhtista, vaan sykkeet vielä varsin kohtuulliset, että se maksimi oli siellä 220 yläpuolella jossain, niin useimmilla hevosilla niin liikutaan tuossa 180 tai sen alle sykkeissä. Missä erityisesti sitä maitohaponsietokykyä tarvitaan, niin on kenttähevoset ja valjakkohevoset, että ne täytyy harjoituksissa totuttaa siihen maitohappoon. Että voi olla lähes samanlaisia maitohappopitoisuuksia, kun sieltä maastoradalta tulee, kun on ravihevosilla maaliin tullessa. Ja tämä SG Operon, joka voitti silloin aikanaan, niin valjakkoajon maailmanmestaruuden, niin kävi ypäjällä kuntotestissä useamman kerran ennen sitä kesää ja sen kunto oli täsmälleen samalla tasolla kuin mitä on lämminverin ravihevossa. Eli ei ollut tavallaan mitenkään yllätys, että sillä näin hyvin meni sitten siellä kilpailussa, että fyysiset edellytykset semmoiseen huippusuoritukseen olivat olemassa. Se ei ollut mikään sattuma menestystä tullut. Missä toi anaerobinen kynnys on, niin tosiaan jos ihan tarkasti halutaan tietää, niin se täytyy ihan tehdä sille hevoselle. Ja tuossa on nyt vain 180 sykkeeksi, mutta kun niitä on tehty, niin se on vaikutus 155-210 eri hevosia. Siinä voi olla niin iso se vaihteluväli, josta mitä saa pelkästään sykkeellä. Vauhtiin ratsuulla niin jossain 480 metriä minuutissa niin voi olla semmoinen suurin piirtein sillä tasolla liikutaan. Tuossa on vielä vähän näitä esimerkkejä sitten, millaisissa on ollut. Kenttäkilpailuhevosilla on selvästi korkeampi kuin esti- ja kouluhevosilla. Voi tosiaan niin valjakkohevosellakin on ihan samalla tasolla kuin ravihevosilla. Mutta aina muistaa sen, että se aika vaikuttaa tosi oleellisesti. Että kun mennään koviin harjoituksiin, niin pienikin virhearviointi, niin siitä voi tulla aivan ylikova sille hevoselle. Yksi ylikova harjoitus voi vaikuttaa jalkojen terveyteen ja myös sinne korkeampään. Aika usein ihmiset on tullut kysymään, että kun ne siirtyvät isompaan esteluokkaan, että minkämoisia fyysisiä harjoituksia heidän tarvitsisi ruveta tekemään sillä hevosella, että se sitten esteisenä pärjäisi. Ja yleensä ajatuksena, kun juttelee näiden kanssa, on ollut se, että he haluaisivat ruveta tekemään jotain intervalliharjoituksia, että haluaisivat tietää, että minkämoinen matka ja minkämoinen palautus sitten näiden vetojen välissä. Ja yleensä
aina ajatuksena on ollut sitten se, näillä ihmisillä se, että se veto tarvitsisi vetää täysiä. Mutta ei missään tapauksessa niin täysvauhtiset vedot, niin ne ei ole tarpeen millekään ratsuhevoselle, ei edes sille kenttäkilpailuhevoselle. Et lauttahevoset on sitten oma asiansa. Et raskas, mutta ei täysvauhtinen. Ja ravihevoset, kun niiden treeniohjelman, varsinkin lämminperin ravureilla, niin on aika lailla näitä hiitti- tai intervalliharjoituksia, niin syytä muistaa, että ne tekee korkeintaan 2 kovaa harjoitusta viikossa. Ja silti kaikki ei tahdo kestää edes sitä. Puolet pääsi vaan siihen ensimmäiseen starttiin. Eli palautuminen tulee sitä tärkeämmäksi, mitä kovavauhtisempia harjoituksia tehdään. Sitä enemmän sitä palautumista tarvitaan. Nämä voisi olla tämmöisiä 1000–2500 lauttavetoja. Aina kun tehdään tämmöisiä harjoituksia, niin hyvä lämmitys on syytä muistaa, että se minimoi niitä loukkaantumisriskejä. Et kun elimistön lämpötila saadaan nostettua, niin kollageenisäikeet tulee joustavammaksi, ei katkeile niin helposti. Kollageeni on joka paikassa, nivelrustoissa, nivelsiteissä, jänteissä, lihaskalvoissa. Ja myöskin kun se lämmitetään hyvin, niin se hapen avulla tapahtuva energiatuotanto saadaan kunnolla käyntiin siellä se hevosen elimistössä. Ravureilla, kuumallakin ilmalla lämmitysmatkat on aina vähintään 2000 metriä. Kylmällä ilmalla yleensä käytetään 4000 metriä. Pölkkäillään sinne alle ennen kuin lähdetään sinne kovavauhtisempaan suoritukseen. Ja kunnon lämmitys aina alla. Ja tietysti pitää katsoa, missä tehdään se harjoitus, onko sitä ylipäätään järkevä tehdä, pohjan pitää olla kunnossa. No, kova harjoituksen jälkeen tarvitaan loppuverryttelyä, ettei käy niin kuin tuossa äsken oli, että se rauri ei pärjännyt, niin pannaan mahdollisimman äkkiä sinne autoon ja lähdetään kotiin ja sitten se on jälkeen ja kankeen sen jälkeen. Kestää paljon pitempään toipua siitä suorituksesta ja ei nyt ehkä pärjää seuraavalla kankeudella sen takia. Loppuverryttely, niin vaikka puhutaan palautumisesta, niin se hidastaa sykkeen ja hengityksen palautumista, eli saadaan enemmän happea sinne lihaksiin. Ja se ylläpitää hyvää verenkiertoa lihaksissa. Et silloin kun hevonen on karsinassa, niin sydämen pumppaamasta vedestä menee 15% lihaksiin. Ja silloin kun se liikkuu reippaasti tai kohtuullisestikin, niin se on semmoinen 60–80% sydämen pumppaamasta vedestä, kun ohjataan sinne lihaksiin. Saadaan sitä happea sinne ja saadaan maitohappoa kuljetettua poieskin sieltä lihaksista. Ja maksat muuttaa sitä sokeriksi ja sitten ennen kaikkea, niin kun ne lihakset työskentelee, niin ne tarvitsee energian raaka-aineita. Niin kun happea on runsaasti käytettävissä, niin maitohappo kelpaa energian raaka-aineeksi. Eli me voidaan nopeuttaa liikuttamalla sen maitohapon lasku. Ja tuossa nyt on yhdestä tutkimuksesta niin näitä käyviä, että on jätetty paikalleen tai sitten on ravattu. Ravi pitää olla sen verran rauhallista, että pappi varmasti riittää, ettei sitä maitohappoa rupea tulee uudestaan. Ja tuollainen estehevosen, mikä voi olla 10 millimoolia, niin se on tosiaan vähintään se 1,5 tuntia, mikä menee, että se maitohappo on palautunut. Et jos on semmoinen harjoitus, että on vain 5 millimoolia tullut maitohappoa, niin silloin 15 minuuttia voi riittää hyvinkin, että maitohappo on suurin piirtein lähtötasolla. Ja jotta se loppuverryttely myös venyttäisi niitä lihaksia, että se verenkierto siellä lihaksissa olisi mahdollisimman hyvä senkin jälkeen, kun sitten viedään se hevonen sinne talliin, niin sen pitäisi olla aktiivista se hevosen liikkuminen, eli sen pitäisi venyttää niitä lihaksia, joita se toivottavasti on käyttänyt sitä suorituksessa, eli sen pitää
kuitenkin aktiivisesti työskennellä takapäällä ja käyttää sitä selkää. Eikä lönkystellä etupainoisesti selkänotsolla. No, voima oli mitä halutaan ja ennen kaikkea este- ja kouluhevoset, niin on voimistelijoita, jotka tarvitsee paljon voimaa. Ja kenttähevosella lisäksi tämä kestävyys on hyvin oleellinen asia ja kenttähevoset ja valjakkohevoset ovat aika lailla samanlaisia. Matkaratsastushevoset sitten aika lailla poikkeaa näistä muista. Lihasvoimaa me voidaan tuplata se. Ja tosiaan hyvä kouluratsastus niin on jo ihan voimaharjoitus. Että ja se on lajinomaista vielä, niin silloin kun se oikein tehdään, niin hevonen kehittyy oikeasta paikoista. Ja samaten estehevosella ihan lajiharjoittelu, että se joutuu pomppimaan niin esteet ja hyvin ylitteen, niin se on jo hyvää voimaharjoitusta. Kun me mennään kuntosalille, niin me valitaan minkämoinen paino me otetaan ja mitä me nostellaan, niin estehevosella se estekorkeus on vähän samanlainen valintatilanne ja kouluhevoselle aika pitkälle se kokoamisaste on tämmöinen valintatilanne siinä suhteessa. Vastaa sitä painon valintaa, että otetaanko 5 kiloa tai 15 kiloa rautaa, mitä ruvetaan sitten liikuttamaan. Ja sitten hyppyjen lukumäärä niin vastaa ihan tämä toistojen lukumääriä, mitä me tehdään kuntosalilla. Ja kouluhevosella sitten se askelten tai liikkeiden lukumäärä on samalla, tavallaan niin samanlainen. Esimerkiksi estehevosella, niin silloinkin kun se yhteistyö ei ihan suju ja ei ole ihan tyytyväisiä siihen, että kuinka se hevonen hyppää, niin aina pitäisi pitää jollain tavalla mielessä se, että paljonko niitä hyppyjä tulee, kun korjataan sitä tekemistä. Ettei se hevonen väsy fyysisesti. Ja sitten se ei varmasti ole mene sillä tavalla, kun haluttaisiin sen menevän. No, maastoa, jos suinkin on, niin kannattaa ilman muuta hyödyntää. Ylämäät on siitä hyviä, että me voidaan vähentää vauhtia ja me silti saadaan sitä rasitusta sille hevoselle. Talvella, niin jos on hankkeen, sitä kannattaa käyttää. Se vaikeus vaan sitten on näissä ylämäissä tai sitten hangessakin, että on aika vaikea arvioida, kuinka raskasta se työskentely oikeasti sille hevoselle on. Ja siinä kohtaa esimerkiksi sykemittari olisi erinomainen apuväline, että nähdään, että mihinkä se sykkeet nousee sillä hevosella. On käytännössä, niin se olisi erinomainen tapa arvioida tämmöisen voimaharjoituksen rasittavia. No sitten onko onnistuttu vai ei, niin sitä voidaan arvioida sitä hevosta katselemalla, sillä lihasten pitäisi paksuuntua, kun se vahvistuu. Ja jos se meidän ykköskilpahevosen selkä on ton näköinen, niin ei kauhean tyytyväisiä voida olla. Et jos se on se ratsastuskouluhevonen ja on alkeiskunnilla, niin se on ymmärrettävä, että se on tuommoinen sen takia, että kuskeilla on täysi työkysyys kyydissä ja ne ei pysty keskittyä mihinkään muuhun. Toinen kohta, mitä kannattaa tarkkailla ja seurata, varsinkin kun mietitään, että olisiko voimaharjoittelusta hyötyä sille hevoselle, että voitaisiin voimaa kehittää, mutta ehkä saada sitä hevosen suorituskykyä paremmaksi, niin on toi nelipäinen reisilihas, joka on tuolla polven ja lonkkanivelen välissä. Et onko se kuopalla täältä vai kullottaako se niin kuin tuolla toisella hevosella. Hevoset, jotka tekee hyvin työtä takapäällään, niin tuo lihas kehittyy sieltä mukavassa. No, lihasvoiman lisäksi niin toinen asia, mitä ratsujen kanssa pitää kovasti miettiä, niin on lihastasapaino, vaan sitten lihasten voiman ja venyvyyden suhde. Varsinkin jos me tehdään kovin rankkoja voimaharjoituksia, niin lihas tahtoo vaan väkisin lyhentyä. Ja toisaalta niin hevoset on enemmän tai vähemmän oikea tai vasenkätisiä, eli usein on oikeakätisiä sillä tavalla, että on oikea kylki, siellä lihakset on vahvempia, mutta ne on lyhyempiä, jäykempiä ja meidän täytyy suoristaa sitä hevosta.
Että se olisi hyvä saada mahdollisimman symmetriseksi se hevonen. Ja tuolla nyt esimerkiksi noista lavoista näkee hyvin, että kumpi puoli sillä hevosella on vahvempi. Että este hevosellekin, niin mitä symmetrisempi se on, niin sitä helpompaa on sitten lähestyä sitä estettä sekä vasemmassa että oikeassa kaarteessa, niin että se hevonen pysyy hyvässä tasapainossa ja sitten on myös ehkä helpompi säädellä sitä sen menemistä. Ja kouluratsastus on se, mikä kaikkein parhaiten auttaa tähän. Ja vaikka este-ihmisille ei saisi kouluratsastuksesta puhua, jos puhuu sileenratsastuksesta, niin asia on kuitenkin täysin sama. Mitä parempi kouluratsastaja se hevosen ratsastaja on, niin sitä pitemmälle sen hevosen kanssa voidaan päästä. Sitä vaan pitäisi, vaikka se tuntuisi tylsältä, niin malttaa tehdä ja koittaa kehittää itsensä mahdollisimman taitavaksi siinä kouluratsastuksessa sen esteratsastajan. Ja samalla kun se hevonen suoristuu, niin myöskin se liikehallinta paranee, että hevonen reagoi apuihin herkemmin ja sitten myöskin se ylimääräinen turha jännitys niin häviää siitä tekemisestä. Hevonen tietää, mitä sieltä vaaditaan ja se ymmärtää, mitä se kuski aina milloinkin haluaa, niin tulee paljon rennompi siitä suorituksesta. Jos paljon tehdään pelkästään kouluratsastusta, niin silloin varsinkin tuo eteenpäin pyrkimys tahtoo lopahtaa aika helposti. Ja siihen taas sitä auttaa, että käydään välillä maastossa. Niin se auttaa kovasti siihen, että kun hevoset on maastossa käynyt, niin se vaikuttaa myös niiden psyykkeeseen. On yleensä useamman päivän sen jälkeen, mutta on halukkaampia siellä kouluradalla tai maneesissa niin liikkumaan eteenpäin. Niin ne vaihtelut virkistää kovasti. Mut maastossakin pitää muistaa se, että se ei ole sama, kuinka ne liikkuu siellä. Vaan sielläkin se tekemisen ja liikkumisen pitäisi olla aktiivista, niin että ne oikeasti käyttää takapäätä ja selkää. Eikä ne saa löntystellä siellä selkänotkolla. Jos lihaksikkuus ei rupea kehittymään, että tuossa on kaksi lahjakasta hevosta, jotka liikkuu hyvin, toinen ei ole sen näköinen kuin pitäisi olla, niin silloin täytyy ruokinta tarkistaa. Kaikilla se ei ole siitä kiinni, etteikö haluttaisi syöttää sitä. Osalle voi tulla sitten ongelmallisena ruokahalun kanssa, kun niitä vähänkin enemmän pyydetään fyysisesti tekemään töitä. Jos lähtötaso oli se, että tunnin ratsastuskentällä 3-6 kertaa viikossa, niin tosiaan ensin kannattaa lisätä matkaa. Ja vasta sitten niin vauhtia. Et se on se turvallisin tapa tehdä, rasittaa vähiten niitä jalkoja, kun lähdetään rauhallisesti liikenteessä. Ja rasitusta on aika lisätä vasta sitten, kun ei arista lihaksia. Ei vaadi tavallista enempää sitä alkuverryttelyä. Ja merkkyy nopeasti ja sitten työskentelee halukkaasti ja tietysti ei ole ollut mitään jalkaongelmia. No toi on aika hyvä toi kuva kuvaamaan sitä, että mitä on mahdollista saavuttaa. Eli me ei tiettyä nopeutta nopeammin pysty kehittämään se hevosen kuntoa, vaikka me kuinka haluttaisiin. Se on tavallaan tuommoinen putki. Ja sitä me ei saada pystysuoremmaksi tuota putkea millään poppaskonstilla. Se on ihan fysiologiaa, solujen toimintaa. Eli me vaaditaan sitä aikaa riittävästi, että kunto nousee. Ja sitten aina jos tulee niitä takapakkeja, niin silloin se tahtoo hidastua ja joudutaan vähän palaamaan takaisinpäin. Ja vaikka sitten kuinka hyvä harjoitusohjelma olisi, niin kaikista hevosista me ei saada GP-hevosia. Se geneettinen potentiaali vaikuttaa tosi paljon. Hyppykyky on paljon perinnöllisesti säädettyä.
toisista, vaan ei tule isojen luokkien hyppääjiä. Joku voi olla hyvä 130 tasolla, eikä pysty yhtään sen parempaan, sitten rupeaa menee heti huonosti. Vaikka sitä fyysistä kuntoa nostettaisiin kuinka paljon, niin se ei vaan silti niitä onnistu. Ja sitten hyvänkin tekniikan voi tilata, että on täysin mahdollista. Ja kaikista ei tule GP-kouluhevosia. Mutta tuossa on esimerkiksi lauttahevonen tullut suoraan lauttakallilta, ei mitenkään rakenteeltaan semmoinen, että sitä kannattaisi lattoon heti ruveta kouluhevosta tekemään, tosi tapa korkea. Mutta kuitenkin hyvällä ratsastuksella se on saatu tosi paljon muuttumaan paremman näköiseksi. Mutta paljon pystytään silloin, kun taitoa on tekemään ja saamaan aikaiseksi. Onko kysymys? Niin kauan kun se kilpailee helpoissa niin luokissa, niin en lähtisi tekemään semmoisia harjoituksia, missä sitä maitohapon sietokykyä lähdetään kehittämään erityisesti. Et edes kenttäkilpailijoilla, niin se ei ole tarpeellista. Olin joskus Sanurissa kuuntelemassa ranskalaisen ihan huipputason kenttäkilpailija esitelmää ja hän käytti sykemittaria tosi säännöllisesti ja aina kun oli vähän kovempi harjoitus, niin sitä otettiin tämä maitohappo. Mutta hän ei sano, että hän ei niin kauan kuin hevonen on helpoissa luokissa, niin sen anaeroottisen kysymyksen ylittämiseen hän ei näe mitään edes mutta se, mistä ravipuolellakin niin käytetään tosi paljon niitä maitohappotestejä, on just nämä nuoret hevoset, kun on vaikea oikein tietää, mikä se oikea rasitustaso on siinä. Ja sitä otetaan sen takia, että kova harjoituksen jälkeen se verinäyte 5 minuutin sisällä, että nähdään, että ei rasiteta liikaa ja sitten toisaalta siellä ravipuolella sitä, että ei hukata aikaa turhaan, ettei liian pitkään ole liian helppoa sille hevoselle. Ja varsinkin just näiden Ferrarien kanssa, jos on paljon sitä potentiaalia, niin että tosi helposti tulee se vauhtisokeus näiden kanssa, kun tuntuu, että niitä on niin helppo koota tai on sitä kapasiteettia, että pystyy hyppää isompi esteen ylitte helposti, niin niitä on tosi helppo ylirasittaa. Et ravipuolellakin niin iso osa niistä lahjakkaimmista on niitä, jotka ei ole koskaan siinä ensimmäisessä startissa sen takia, että on rikottu sitä ennen. Et se, joka on vähän sinne laiskempi ja ei ole niin lahjakas, jota pauttia, vähän säästelee itseensä alusta alkaen, niin ei se riko itseensä. Ja se on nämä Ferrarit, jotka ylisuorittaa helposti. Ja jos on tavoitteet pitkällä, niin semmoisilta, niin silloin kun tekee jotain rankempaa, niin se on yhtään hassua ratsulta ottaa maitohappomääritykseen ja katsoa, että missä mennään. Että onko se harjoitus semmoinen, kun sen ajatellaan olevan. Ravipuolella on tullut paljon näitä ihmisten pikamittareita, että ei tarvitse odottaa labrasta sitä vastausta. Ravivalmentajat itse ottaa sen perinäytteen ja sitten saa muutamassa minuutissa sen vastauksen siitä pikamittarista. Ja tämmöisiä saa ostaa kyllä ratsuihmisetkin, jos semmoinen sitten kiinnostaa.